This is Samantha Fieldboro, and I continue these videos about my situation and about the political situation, same time when the TV is calculating guesses who will win and who doesn't. I still continue to talk about how I can improve my situation and overall the situation, and what is still the problem. Problem is still my financial situation, and this was happening here in my little Texas home, where that little so-called fake studio is now. Topic today could be these people who has been around my life in Finland and here in the United States and are part of my memory. Example, I still remember those situations I have seen and heard people have sex in the same room that I have. This all information has been spread because my memory has been rewinded here. Everything is out. Why those people doesn't make action to protect their privacy same time, because that thought reading has caused so much trouble for me. I'm sure there's many nobodies and nobodies. Same problem has happened. Their privacy has been spread, not always so good way, but it certainly is not my fault. I have done lots of work to fix it. I already said thought reading is a crime against the privacy. So far I have not get a penny about it. Ja tässä muutama sama sana suomeksi. Amanda Blackwater, entinen Tarja Mäkinen. Samaan aikaan haluan nostaa tämän asian ajatusten luvusta. Riippumatta siitä, onko se tehty pelkästään siitä lähtien, kun olen ollut Suomessa, tai sitten siitä lähtien, kun olen ollut täällä Yhdysvalloissa. Jokainen tietää, että se on ollut käytössä jo Suomessa ollessa, niin sen syistä joku, joka on ollut 5-vuotias tai jopa nuorempi, ei voi olla minkäänlainen rikos syynä sellaisen aloittamiseen. Ja syynä on ollut se, että minua ei ollut kastettu kirkossa sen jälkeen, kun olen syntynyt, niin kuin sisareni ja niin kuin muut lapset yleensä ovat. Ei todellakaan, se ei todellakaan ole mikään syy tällaiseen elämänikäiseen kiusaamiseen. Minut on kastettu myöhemmin, silloin kun olen ollut 10-vuotias, ja luulisin, että Suomen kirkko ymmärtää sen, että tällainen ongelma painostaa ihmistä muuttamaan toisen maahan tai kiusaamalla tällaisella ajatustenluvulla vuosikausia, vuosikymmeniä, ja jopa sen jälkeen, kun on laillisesti muuttunut toiseen maahan, ei ole minkäänlaisten koulutusten tai terveydenhoidon mukaan mitenkään edistävää toimintaa. Minun taloudellinen tilanteeni on romahtanut 2003 lähtien, siitä lähtien, kun menetin työpaikkani kulttuurilla näiden ajatustenlukujen ihmisten takia. Asia ei vieläkään ole korvattu, ei keskusteltu minun kanssa missään vaiheessa, ei perheen kanssa, ei viranomaisten kanssa, eikä entisten työpaikkojen kanssa, ei täällä eikä siellä. Se investigointityö, minkä tein täällä ajallessani ympäri Amerikkaa ja Euroopassa, kuuntelemalla ihmisten kommentteja tekemisistäni ja ajatuksistani, on kirjoissa Until Now,
ja How to Survive with Finns. Olen julkaissut ne jo pari vuotta sitten tähän mennessä. Ei ole tullut paljon kyselyjä kirjoista, koska koko idea on mennyt ulos samaan aikaan ja todennäköisesti tietokonefailit ovat varastetut ilman minun lupaani, niin kuin kaikki muukin tapahtuu tämän asian ympärillä, koska minkäänlaista kontrollia ei pysty pitämään, kun kaikki tieto menee ulos ilmaiseksi, ilman lupaa ja ilman korvausta.